iltaa. Vielä tästä aika myöhäisiltaa ja tossa sanotaan nyt vähän yli tunti sitten taas välipuhelin oli soinut aika mukavasti tossa ja viikonloppu meni hyvin, mutta tää sunnuntai-illan kerta se oli taas sieltä kebappilasta soitettiin taas, että mä olisin rullakebappia, tällä oli oven takana jo. Siinä on oven takana oltu taas, mutta en ole paikalla ollut ja se oli. Sitten mä selitin sille, mistä asia oli, niin se ymmärsi heti, mistä asia on. Et siitä ei sen enempää tullut onneksi mitään, mutta taas siellä oli taas oven takana. En tiedä, kellä on nyt niin paha olla, että sinun on pakko sitä pahaa oloa meikäläiseen niin kuin sitten purkaa sitä pahaa oloa, mutta ei sitten siitä sen enempää vielä näin, että nyt me olisi testissä trippimehuna Angry Birds. Tämmönen Angry Birds. Maistetaan sitä makua sitten. Mitä mä sanoisin mausta? Semmoset aika makee. No 3/5 on ihan hyvä maku tälle. Ja joo, kyllä se tästä ja katsotaan miten se maanantai lähtee sitten kulkeen tässä. Ja ei tässä sen kummempaa. Eli taas tällaistana. Jos joku haluaa tehdä vastausvideon siitä. Että mitä mieltä on siitä noista touhuista, kun mulla on tullut soitteluita ja taksia ja pizzaa, niin jos on, mitä mieltä joku on, niin pistäkää vaikka vastausvideoa pyöriin, niin hieno katsoa muidenkin mielipiteitä, ettei vaan kommenteissa. Että jos joku videolla pyöräyttäisi jonkun vastausjutun, että mitä mieltä se on tollasesta toiminnasta, niin ei mulla sen kummempaa näihin kuvinaihin tunnelmiin ja hyvää yötä vaan kaikille näihin kuvinaihin tunnelmiin.